No niin, ja tervetuloa tänne hulluun Happy Wheels-maailmaan. Pitkästä aikaa pistetään vähän pelejä eteenpäin. Jotenkin päin. Jonnekin päin. Jotenkin, joo. Alright, ei mitään, kun tuota pistetään. Rose Levels, katsotaan mitä tätä löytyy. You will never make it. Mitä mä en tee ikinä? No, en mä tiedä. Happy Wheels is hard. Kokeillaan sitä. Mennään tuolla pokostikkipukulla. Okei. Okay. Oh shit balls. There's something, niinku tossa noin. Mitäs täällä tapahtuu? Haha, urpot. Olipa vaikea. Oh, on se vähän vaikea. Nyt toi jotain jännää tää. What? No olipa vaikea. Mitä hittoa? Minäpä voitin sen. Dead people. Ei semmoista uskoa, se on aika hirveen kuulunen. Survive Slaughter. Katsotaan mitä sieltä löytyy. Otetaan joulupukki tälleen niinku. Ouch. No, voitettiin. Mitäs täällä tapahtuu? Ei mitään. Okei. Okay. Alright. No okei, okay, se on semmonen. You go bye bye. Katsotaanpa. Otetaan vaan haukka. Ei tässä mitään. Täällä mennään. Näin mennään. Missä me mennään? Sinne mentiin. Okei, okay, no se oli hieno. Joo, Mission Impossible. Oli siinä niin, tai miten se olikaan. Pommeja löytyy. Näin, mennään pommeista ohi. Mennään tänne. Arrobe löytyy. Mennään arrobeista ohi. Mennään ohi. Joo, siinä oli jotain tommosia. Sitten mennään tänne vaan tälleen näin, eteenpäin. Siinä lukee jotain harppuunesta. Nyt otetaan tämmösiä täällä. Mennään niistä ohi. Näin vaan sitä voittaa. No rääne, ei siinä mitään. Just. Olipa aika vaikea. Pinned. Let's pin this shit. Ha! Tykki on siinä niin. Jalat jää. Siinä, joo, mä näen. Mitä äänettä? Just. Semmonen. Okei, siinä tää boksei. Useles mouth jumpi. Katsotaan mitä se löytyy. No siellä on pommikin tuolle kivasti. Pääräjät ja mennään sinne. Ei haittaa. Tästä mennään. Nöööö, paukataan pommit pois. Ei paukata. Mennään. Sinne mendi. Näin se menee. Tuon pommin kun saas pois sieltä. Näin. Tuo, se ei siinä mitään. Ne räjähti ku vessajunas eile. Päällä vaan pommi pois, näin se menee. Sitten mennään tästä, kattokas tälleen. Erittäin skillisti villisti. Pää räjähti. Hetkinen. Mitenkään tän pääsee? No ei se varmaan tuolla päällä onnistunut. Pitäis saada jotenkin silleen cool. Mennään tästä jo tälleen näin. Piu! Kops! Tää on kunnon vahti. Niinku, noin sinne mennään vaan. Sinne alas ylöspäin ja tälleen päin. En mä nyt tajua. Siitä vaan päällä vähän hiplataan sitä niin. Kypäräitetään pois. Hei mä tiedä! Mistä se? Zetasta? Joo. Ei onnistunut. Oi saastana, sinne menti aika täysin. Hetkinen. Onnistuko sitä tälleen niinku? Ei onnistu. Tosta noin. Noin! Vähän taaksepäin näin. Lähdetään tästä samasta paikkaa, mistä aloitettiin. Noin, jos mennään Z-alla vaan yläkautta alaspäin ja sinne meni käsi. Noh, sinne meni pokosta. Sinne meni.
Poco Stikki voitti. Oh, perse räjähti. Ei se haittaa. Ai hitsi, oli niin lähellä. Joo, näinhän se menee. Ei saastana. No ei niin, pää meni sinne. Ei haittaa. Ouch! Mitenkään tää nyt jotenkin pitäis kikkailla tosta? No ei ihan noin kikkailla. Se yksi kerta oli aika hyvä. No ei se nyt mene noin. No, siihen jäätiin ja mentiin. Jäädyttiin. Ouch! Aika hullu. Alakautta kerjää. Voitto kotiin! Näin se menee. Melkein 4-20. Homma toimii. Joo, se on semmonen. Mitä sitten? Noin. Toi on aika hyvät arvostelut. Kokeillaan sitä niin. Grab it! Otetaan mikä se ja tää on? Se on motskarimies. Ja näin. Ah, nyt mennään alaspäin. Mitä? Alright, no sinne menti. Ah niin, grab it. Mistä se grabbää? Oliko safety? Ei. Spase. Ei. Mitä heittoa? Control. Ei tämä mun mitään. No joo, se menee nyt niin kauas pois, että ei kerta tehdä mitään. Don't move to zone. Mitäs sitten? Katsotaas tommosta. No niin, se oli semmonen. Ihan jees. Pää räjähti ja kaikki kuoli. Näin se menee. No rank, no on tämmöstä tänään. Ei mennä tonne. Nice. Joo, mennään pois. Muita sit. Mennäänkö seuraavalle sivulle? Joo, mennään. Toi me pelattiin. Manhunt. Joo, mennään sinne. Mennään tolle. Ääsi sinne vaan. What? Nyt on kädet vähän jumissa. No ei saa haittaa tätä uudestaan. Meppi sinne koloon noin kivasti. En mene. Noniin, nyt se meni. Spasee soottikin. Ouch. Mitähän tää tapahtuu? Noniin, sinne mentiin. No nyt taas ollaan tälleen. Pidetään Zeta. Meppi sinne pommeihin, niin katsotaan mitä käy. Siitä niin vaan. Sinne niin. Näin se käy. Sehän meni sinne. Älä ei sinne mene. Hui helvetti! Kato, voitettiin. Se oli semmonen. Ei jees. Juu. Aha. Onkohan niin? Oh crap. Ajaa! Sinne jäätiin roikko. Kuis roikko just joo. Tässä pitää aika skilli jätkä olla. Oh shit, kohta räjähtää. Pää nimittäin. Joo, mennään tosta tolleen vaan. Yläkautta kerjää ja räjähtää pää. Ja jalat jää sinne jonnekin. Tässä ollaan näin. Tökätään tonne pää ja katsotaan mitä tapahtuu. Sinne räjähti. No, se käy. Au, au, kun sattui. No, enää menee. Hyvä, varmaan ikinä päästä tätä. Oli aika lähellä kyllä. Hei, mä tiedän. Tässä pitää taas kikkala. Oh shit. Pitää niin monta nappia panna samaan aikaan, niin mitä järkeä. No en tiedä noin. No en tiedä noinkaan. No eikä noin. Mä en näe tänne päin näin päin. Hui, älä pistä ääsiä sinne. Mun sattu, kun sinne pistä. No oi, sinne meni pommi. Hui hitto. Oh, siinäkin oli pommi niitä. Ai niin, tossakin on pommi. No ei se haittaa. Otetaan noista pommista vauhtia ja mennään tänne päin. No mennään näin päin. No voi ääs. No niin, siellä ollaan. No, nyt meni vähän väärinpäin. No mennään tänne nukkaan. Sinne mentiin. No ei nyt onnistunut. Se pitää olla oikea kulma ja semmonen hyvä vauhti. Se on ihan niinku impossible oo. Ehkä. No, sinne mentiin aika täysin taas. Ei saa haittaa.
Mennäs tota... Joo, mentiin vähän täysin. Koko ajan mennään täysin. Mennään täysin! Tsikatka! Yes! Olipa vaikea. Sieltä tulee nuolta kömmin päähän. Ihan jees. Alright! Mitäs sitten? Jotain pokojuttuja taas. Ui vitsi, Lightspeed. Mikä se on? Joo, nyt vähän nykäsi. Hui helvetti. Okei. Okay. Miten käytetään meidän juttu nyt meidän? Se on ihan hyvin selvä. Cool. Mitäs sit? Harppuuni fuoli. Make it to the bottom. Mennään tuolla... Tuolla näin. What? Me ollaan alhaalla. No olipa vaikea. Näin se menee. Älä liiku kaksi. Mites mä liiku yksi? No ei liikuta. Ihmetellä mitä tässä tapahtuu. No tässä mennään. Okei. Okay. No. Pallit tulee sen naamaan. No just just. Se oli semmonen. Okei, survive tissi. Ei vitsi. Oho, ai saatana. Joo, ei voitettu. Virtually impossible. Katsotaan. Mennään tänne alas, katsotaan mitä siellä on. Ei oo mitään. Oli se jotain. Mitä siellä oli? Mennä sinne. Joo. Siis mennään tota, mennään tänne päin. Siellä on mitään. Noin. Noin. Jaha, mitähän tää löytyy? Missä se loppuu? Se on piilos. No ainakaan siellä. Takakautta kerjään ton toiselle puolelle. Ei kun toiselle puolelle. Impelle. Huono, ei sinne alas. No mennään sitten alas. Kannattaa exittu menu. Tune move epic. Okei. Okay. No ei dunnata. Hui hitto. Okei. Okay. No ihan hyviä tämmöset, missä ei tarvitse tehdä mitään. Just just. Pro chimp. Mikähän on chimpi? En tiedä, katsotaan. Onko se niinku shrimpi ja joku... Jonku... Oh, sinne mennään! Mitä hittoa? Alright, näin se menee. Ei helvetti, mä en tuulesta otota. Chimpi on aika erikoinen. If you win your tapaskos. Tapaskos. Tapasko! Ai saastana, aika hyvä. Mennään tolla. Mennään tässä läpi. Katsotaan mitä siellä on. Onko siellä mitään? Ei ollut mitään. No, mennään tälleen. Kyllä se näinkin menee. Tää on niin voitettu. Niin kuin mitään järkeä. Oh! Siinä onkin ansa. Jumatsuikka. Aika hullu. Mennään päätä tuohon. Kokeillaan se nyt uudestaan. Miksi se tipahti toi äsken? Mennä siellä varovasti. Älä tipu. Älä tipu. Ja nyt voidaan mennä. Nice. Ai ihme pelleily. Mennään tääkin varovasti. Varovasti. Näin se menee. Mennään näin. Nyt sille ihan easy taas. Ihan hiljaa. Siitä niin. Humpaa tai kuole, humpaa tai nuole. Eikö miten se meni? En minä muista. Kyllä muista, mutta mä taas sanon teille. Mennään tästä näin. Ei tätä varmaan näin pitää. Ui hitto! Shhh, shhh.
Mene. Haha! Näin se menee. Nyt on jännä. Miten tässä mennään? Menet sille ihan hiitaasti. Tää muuten tippuu just. Ei saa, että mennään silleen tosi hitaasti. Inch by inch. Joukot ollaan perillä. Älkää kertoko kenellekään. Tää on meidän taktiikka. Näin se menee. Ihme pelleily. Mitä järkeä tässä. Me ollaan nyt kuin tapasko nyt. Ei se mitään. Ihan jees. Älä liiku. Missä ei pidä liikkua? Mennään seuraavalle sivulle. Katsotaan, jos siellä pitäisi liikkua. Joo, siinä on taas semmonen impossible. Katsotaanko? Siikataan tää. Pää räjähti, mennään tänne päin. Noin predatorin hakemään saastanan kallon. Lallatilalalalala. Kylläpä laulattaa. Sit mennään näin päin. Älkää se ampuko. Mennään alaspäin. Hei, mennä sinne päin. Jalka lensi taivaaseen. Hei! Palleista tuli tommonen hirveä juttu läpi. No niin, siitä tuli hilloa. Mitä? Jalat vaan irtos yhtäkkiä. Hei, tää nyt yhtä reilu. Pellet! Mitäs nyt teette? Olipa vaikee. Aika pro. Dead. Kuolema. If Topicus play this game, just play. What? Alright. Who the fuck is Topicus? Here's some text. Okay. No, ihan siistiä. Mennäpä näin. Sitähän näin vaan näin. Näytän sillä ässiä. Päähän tuli pallit. Ei haittaa. Mikähän siellä paukat? En tiedä. Ui! Hitta! Vähän näytti, että tuossa äässissä tullut jotain punaista, mutta ei se tullutkaan, kun se jalka mikä lähti irti. Mutta semmonen harha kuva. Joo, ei mitään hätää. Mennään tästä tälleen näin. Ui, hitto! Älä tuu päälle! Aika lähellä menee. No! Mitä hitto? Mä oon vielä elossa. No mennään näin. Hyi hitto. No. Ihan jees. Ei mitään hätää, kun mennään kuin UFO tonne Jeesuksen luokse. Tsiikatkaa. Tänne mennään. Mitä siinä lukee? Mitäkin jalka jäi sinne matkan varrelle. Mäpä sinne ylös. Noi. Oho. Menti pommeja yli. Aika hullu. Okei. Okay. Joo. Jätetään se siihen, niin jatketaan tässä joskus ehkä lisää vähän Happy Wheelsia ja tsekataan, jos löytyisi joku jännä juttu jostain päin maailmaa. Alright, katsotaan sitä sitten silloin. Alright, nähdään siellä päin. Morra.